ja sauna ja... Hei, taputetaan ja onnitellaan! Tässä on semmoinen sekomoltsi juttu, että 6-3 pelasi 6-4 kanssa, 6-4 pelasi 6-5 kanssa. Me oltiin kuitenkin koko ajan suunnilleen samoissa gameissa, nuoruusvuosina. Ihan tiedot vaan koripalloja. Niin. Siinä vaiheessa kun pilha rupesi merkitsemään enemmän kuin pallo, niin me pilha. Me lähdettiin tavallaan. Toinen päämäärä tietoisuus, jos pillu on jotain merkitystä. Mä luulen, että se innostus on tarisjutusta. Tänä päivänä tilanne on taas tullut siihen, että ikä ei enää merkitse mitään. Ei. 6-3, 6-4, 6-5, me ollaan kaikki yhdessä. Niin, vanhoja pieroja. Kilsoja on takana. Me oltiin 30 vuotta ehkä erossa toisistamme palloilun parissa. Se olikin elämämme parasta aikaa. Kiitoksia arkkiviholliset, kiitoksia. Topo kiittää, Mökä kiittää. Miten Topo viisi meni? Hyvä Topo!